Briteiltä ei suju mikään, pääministerin poika ei osaa ryypätä ja laulajatkin ovat sitten harrastelijoita, joiden äänihuulet eivät ääntä kestä. Eli One Minute Silence joutui perumaan, kun vokalisti joutui kyhmien takia hiljaisuuskuurille. Ja tänään siis päälavalla 19.30 Stone. Ja kuten huomaatte, annamme Vallolle kenkää. Jätkä ei ollut vieläkään osannut ostaa kenkiä. Nyt totesimme, että ehkä parempi lähdetään Ilosaareen, jossa on kevyemmät standardivaatimukset juontajille. Joten tuosta kannattaa tervetulleeksi 666 sekuntia ohjelman Johanna Kiiski. Tervetuloa Tuska lauantai aamupäivä bakkanaaleihin. Systeemit kenkiin käyntiin, Metal Gods! Ikea Antti Babylon. Hyvää päivää. En mä tiedä mikä sulla on. Mulla on tota aika hirveä nälkä, mut muuta ihan jäs. Mulla on väsymykö paljon itse asiassa. Niin. Mulla ei ole nälkä eikä jano. Perustarpeet tyydytetty, mutta muuten menee kaikki päin. Joo, tyhmästä päästä kärsi koko ruumis. Taisin eilen aamulla 5:30 aikana olevan Impalais Nazarenen Reiman kanssa siuttamassa sinuihin egyptiläistä meidän keittiössä. Se on maailman paras paikka viettää krapulaa tässä lavan huutamassa. Sattuu päähän, mutta muuten tietysti niin, mitäköhän? No eipähän näitä ulkoilman juttuja ole oikein tehty, että kyllä se nyt sillä tavalla oli ihan. Joo, se on kiva olla pihalla. Miten luulet sä, että teidän musiikki sopii paremmin sisätiloihin, vai onko se tällaista isojen lavojen hehkutusheviä? Pitäisi ihan selkeä hyvälle maahan. Selkeä juttu, että se on sellaista vähän maalaista materiaalia tosiaan. Jossain kuopassa, Soramontussa olisi hyvä soittaa, kun sataa vettä ja katakombeissa. Ei, siis ilman muuta me ollaan kiitollisia kaikista korvista, jotka joutuvat meidän musiikkiamme kuuntelemaan. Ja siis mä en oikein tiedä, siis tätä digasko meistä kukaan vai ei. Kyllä mun mielestä näytti, että kyllä siellä päät heilu ja hyvä oli meininki. Yllättävän huono maa kuin nykyään, mihin tämä maailma on menossa. Vaatimattomuus kaunistaan, mutta vaatimattomuus sikseen. Teillähän on tullut valtaisa kiertuekkaista, koska te olette nyt piakkoin lähdössä King Diamondin mukaan. Ensimmäistä kertaa saan parit treenit viikossa peräkkäin. Se on sellainen 30 viiva vähän päälle keikkoja. Missä kaikkialta käytte? Kummallinen lenkki, mikä kiertää Pohjois-Amerikkaa. Midwest Rules. Lähdetään Los Angeles, Ventura, California, House of Blues. Joka tapauksessa mennään Kanadaan ja kerralaisesti siellä muunaista intiaanien riistettyjä maita siellä. Teiltä tuli myös just uusi video. Kertokaas vähän, se on aika mielenkiintoisen näköinen, että siellä soitellaan todella kummallisessa paikassa olosuhteessa. Millaista sitä oli tehdä? Vähän kylmä ja mutainen video ja olosta tehdessä oli kylmä ja mutainen. Joo. Eilen joku kaveri tuli sanomaan, että me on Suomen huonommat videot, että eikä me olla jossain linnassa, nyt me ollaan mukamassa jossain veden alla. Ei me oltu veden alla, me oltiin veden päällä, no mulla ei väillä pää veden alla. Mutta se oli hyvinkin mietitty kokonaisuus, mitä siis alkumerikaaloksen erilaiset symbolit ja musta alku merkitsee. Siis asioilla on tarkoitus, että se veden alainen kuva siinä on väillä aika pelottavaa jopa. Ne on mielenkiintoisia psykofuusisia tiloja, mitä se pääset kokemaan, kun sä seisot pakkasessa mudan peitossa pitkän aikaa. Että kokemuksena erinomaisen. Ja ohjaajalta tietysti loistava oivaus, että jos tämän näköiselläkin jätkää kuin minä on, niin pitää yrittää myydä levyjä, niin se on hyvä, että se heittää jotain sen naaman päälle edes vähän niin kuin esimerkiksi mutaa, niin se ei näy sitten niin hyvä. Niin. No täällä ei ole mutaa ainakaan toistaiseksi, kun ei vettä satanut. Mitäs teillä tuskafestarit tästä eteenpäin jatkuu? En mä tiedä, mä varmaan tämän munkin kaapu päällä niin kuljeskelen tuolla. Mä yritän löytää yleisön seassa. Impalais Nazarenen Reiman tapuumaan FE-sillan päästä huomisaamuun saakka. Mä toivotan sulle erittäin hauskaa sessiota Reiman kanssa sillanpään parissa ja sinulle munkkikaapusminen kanssa. Ja se muuten juuri riistettiin. Ehkä mä oon rikkonut joku luostarivalan nyt. Horace Walpole, The Monk, Castle of Otranto. Niin.
kiitos teille. Ismanen on spirituaalinen henkilö. Henki olentojen kanssa. Ilkka on surullisen haamon ritari. Hyvä. Kyllä. Kiitos. Hauskaa festivaalin jatkoa. Kiitoksia teille. Tässä noin 3 sekunnin varoitusajalla löytyi tällaiset kaverit täältä ja niitä pitäisi vähän jututtaa. Kerrotko sinä kameralla, että kuka olet ja mitä teet? Olen Kaitsu ja soitan koskettimia Reduced to Ash -nimisessä heavy metal -orkesterissa. Entäs sinä? Mark on the bass. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Hei, te olette mulle aika tuntematon bändi, että ensimmäistä kertaa näin teidät livenä. Mistä Reduced to Ash on saanut alkunsa? Mikkelistä, Savon sydämestä. Siellä on tämmöisiä hurjia nuoria miehiä, jotka päättyvät perustaa heavy metalliorkesteriin. Sieltä ollaan tultu. Tai millainen oli ihmisten vastaanotto Reduced to Ashin tuskakeikalle? Mun mielestä oli ihan hyvä. Siis meidän musiikki on himppasen niin kuin erilaista. Se on vähän tunnelmallista ja melodista. Ja mun mielestä siihen on niin kuin, yleisö varmasti saa hyvin kontaktia silleen. Ja näytti ainakin, että yleisöllä oli ihan hauskaa. Meillä oli ainakin hauskaa. Se on niin kuin pääasia. Jos tuolta nyt tulisi japanilainen liikemies, joka ei ole koskaan kuullut Reduced to Ashia, niin miten sä tai te kuvailisitte yhtyettä sille kyseiselle henkilölle? Itse asiassa meillä on Japanin jakelu jo sovittu. No niin. Vähän vaikea. Kyllähän varmaan niin kuin ehkä meidän musiikki, se on melodista ja siinä on niin kuin sellaista melankoliaa ja sellaisia juttuja, mitkä varmaan kolahtaa japanilaisiakin ihmiseen. Että en yhtään niin kuin ihmettelisi, jos se innostuisi välittömästi ja puukkaisi meidät 100 keikan Japanin kiertueen. Ei pistettäisi hirveästi hantti, kyllä lähettäisi ihan milloin vaan. Että. Saman tien $1 million sopimus. Mitä sä ostaisit $1 million ekana? Se on, mä tiedän, aika vaikea kysymys. Jotain. Jännää. Kysymys toi, että... Totta. Mitä mä basistille on turha, niiltä on turha kysyä yhtään mitään. Aivan. Toimittaja on tässä asiassa aivan oikeassa. Hei, Reduced to Ash, mä kiitän teitä ja miten te aiotte viettää tämän loppufestarin? Teillä on periaatteessa nyt vapaata. No, mitä? Me tässä nautitaan virvoitusjuomaa ja katsomme loistavia kotimaisia metallibändiä, loistavia vieraita ulkolaisia metallibändiä, ketä täällä on, pidämme hauskaa. Tämä oli teidän toinen keikka Helsingissä. Nosturissa oli aikaisemmin. Mikä fiilis jäi tuosta keikasta? No kyllä tämä nyt selkeästi parempi tietenkin oli. Että siinä ensimmäisessä oli vain tietysti sitä hakemista, että siinä 3 minuuttia ennen keikalle lähtöä, ennen lavalle menoa, huomasin sillä nosturissa, että ahaa, että tämä on mun ensimmäinen keikka 4,5 vuoteen. Että saapa nähdä, että mitä sillä tapahtuu. Että siinä mielessä niin kuin jää on rikottu, mutta eipä tämä keikka ollut koskaan minun kutsumusammatti on ollut. Että hyvin se kuitenkin tuolle yleisölle näytti maistuvan. Miten muuten teillä on näitä keikkoja nyt tiedossa tämän jälkeen? Ei ole mitään sovittunut. Että... Just onko muita suunnitelmia The Black Leaguein suhteen? Esimerkiksi onko seuraavalle levylle olemassa jo materiaalia tai vastaavaa? Kyllä sitä materiaalia seuraavalle levylle oli jo vuosikaudet. Että ei mun henkilökohtaisesti tässä touhussa mikään muu kiinnosta kuin hyvien biisien tekeminen ja niiden taltioiminen levylle. Että tässä aletaan treenaamaan ja... Luulen, että ei nyt ainakaan tarvii 4 vuotta auttaa siitä, että seuraavan kerran kuin meikäläistä. Mitäs teillä on myös musiikkivideo, mikä on meidän kanavaan on ollut järkyttävän suosittu. Kerrotkohan tämän videon tekemisestä? Videon tekeminen oli oikeastaan, se oli eka kerta, kun mä itse olin mukana missään videossa. Ja helvetin mielenkiintoista. Ei siinä Kimmolla oli hyvin selkeä konsepti, mitä se haluaa ja miten pitää tehdä ja tuolla. Että, ja hyvän jälkeen se on tehnyt. Että helvetin tyytyväinen on siihen kuitenkin pienellä budjetilla ja muuta, niin parempaa jälkeä voisi sanoa, kun moni suuri bändi tekee. Mulla ei oikeastaan henkilökohtaisesti ollut mitään odotuksia sen videon suhteen. Annettiin Luttiselle vapaat kädet ja tietysti tähän bändi, kun on valittu vaan
kunnon miehiä, niin kaverilla oli oikea näkemys ja ohti homman kotiin sillä, että se palvelee tätä musiikkia, kulkee käsi kädessä ja musiikin ja tematiikan ja kaiken kanssa, niin värimaailma ja kaikki. Ihan ehdottomasti sillä pikkurahalla, mikä tuo on käytetty, niin ei sillä parempaa jälkeä suunut tehdäkin. Kiitos teille ja hauskaa festivaalin jatkoa. Oli hauska nähdä taas. Ei, miksi sä oot tullut Tuskaan? Mä sain ilmaisen lipun ja mä ajattelin tulla juomaan krapula oluet tänne. Se on ihan hyvä syy. Kyllä. Onko täällä yhtään sellaista bändiä, mitä sä haluaisit kuitenkin nähdä? No mä olisin halunnut nähdä One Minute Silence, mutta yllätys, yllätys, se ei veivaa. Eikö toi Stone sitten, mikä oli paikalla? Eikö se pudonnut ollenkaan? Stone on 80-luvun bändi ja nyt on 2000-luku ja siinä on 20 vuotta, no ei nyt ihan, mutta almost välissä, niin siitä sitten arvelkoon katsojat, että onko Stone vielä hengissä? Aivan vitosti kavereita sun muita. Sehän täällä on, niin kuin tässä näkyy tämä henkilö, se on toi mun ihan frendi, niin kuin muu ihan frendi, mutta... Totuuden Tuskasta. Täällä on puolet ihmisistä tekosynkkiä oikeesti. Ja loput puolet on oikeesti synkkiä, eli siis aitoja synkkiä. Joo, korjaus edelliseen. Stone on aivan vitu kova bändi, mutta niin kuin sanottu, no more comebacks. Teillä on keikka tuossa myöhemmin illalla muutaman tunnin päästä, mutta mitä nämä festarit on mennyt muuten? No tosi hyvin, silleen vaan, että tässä joutuu nyt venailemaan sitten sitä omaa vuoroa, mutta sanotaanko näin, että ei ole kyllä ikinä näin hyviä lämpäreitä ollut. Kumpi on ollut parempi festari, viime vuonna vai tänään? Tänä vuonna on niin kuin selkeästi enemmän porukkaa ja se on niin kuin ihan positiivista. Täällä oli aika roisin meininki heti, kun tänne tuli ekana päivällä, niin jengi makas naama nurmikossa ja kauheessa kiljukännissä ja Yrjö ja Oli on vähän joka puolella. Niin, mutta sehän on sitä festareja sit varsinkin, kun viime vuonna se oli ensimmäinen kerta niin kuin ulkoilmakonserttina niin sanotusti, että se saattoi vähän vähentää sitä porukkaa, mutta nämä on kivat tämmöiset niin kuin koko perheen tapahtumat. Ja aika Helsinki keskeistä, tai siis kyllähän tästä niin kuin lähimaastosta on porukkaa, varmaan kauempaakin, mutta kaikki nämä lähiseudun heavy metal friikit on sit saapunut tänne, että se on ihan hauskaa, että näitäkin löytyy näin paljon. Ja hyviä bändejä on ollut, ja sit varsinkin tää nyt, kun Stone on, niin se kruunaa kyllä kaiken. Te olette ilmeisesti tehnyt levityssopimuksen. Sitä väännetään vielä, että ihan hyvältä näyttää. Koska tälleen sitten tulee seuraava Lullakrai-albumi? Jos päästään nyt niinku kaikista systeemeistä kuosiin, niin voi olla, että jo heti ensi vuoden alussa. Mä toivon teille erittäin hauskaa ja hyvää ja loistavaa keikkaa. Mitä te aiotte tehdä keikan jälkeen? Jäättekö vielä hengaamaan Tuskaa? Vedetään lärvit! Impale, Nasarinen, Jarno ja herra Luttinen. Mitä teille kuuluu? Kiitos, ihan hyvää, mutta kylmä. Entäs sinä? Niin, ja voi kertoa, että viileitä on. Ja mikäs siinä? Keikka oli väkevä ja tuota. Tyhmät ihmiset näköjään dikkas siitä. Kun niin tyhmät? No tyhmää se on heviä kuuna. Tää tuli uusi levy jonkun aikaa sitten. Mitä sen jälkeen on tapahtunut? Ilmeisesti hirveästi keikkoja on ollut. No eipä olekaan, kun muutama... Soitettiin pari keikkaa Suomessa, yksi Jenkeissä, ja sitten me tehtiin 10 päivän Ranskan kierto. Käytiin Podomien kanssa Kreikassa ensimmäistä kertaa. Ja sitten on ollut muutama Suomen festarikeikka. Ja täytyypä sanoa, että nyt ei näytä hyvältä tämä meidän kiertosysteemi ollenkaan. Meillä on ongelmia tämän meidän kiertoagentsin kanssa. Se on nimittäin Euroopassa, sitähän te ette tiedä, mutta minä voin teille kertoa, niin Euroopassa on kolme tämmöistä kiertoagentsia, mitkä ottaa meidän kaltaisia bändejä. Kaksi niistä on mennyt konkurssiin. Auts! Elikkä se tarkoittaa sitä, että se vihoviimeinen, mikä on jäljellä, niin niillä on nyt varaa jo vähän niin kuin valikoja bändejä. Ja ne, mitä ne on meille tarjottu, niin taisi olla niin kuin Nihilin promontoitu loppuun kahden viikon päästä Ruotsissa on yksi keikka. Niin. Mä kuulin, että Ranskassa oli jotain sensuurihässäkkää, että teidän ilmeisesti tuommoista merchandiseja ei saanut kaupata niiden keikkojen yhteydessä, vai mikä tää tilanne oli?
No niin, se meni. Siellä oli paikallisen alueen kuvernööri, niin oli nähnyt yöllä meidän fanilla se Smoke, Rack and Worship, Satan paja. Ja siitä sitten lähti semmonen spektaakkeli kääntyi. Alun perin se keikka jo kiellettiin, mutta se klubin omistaja tunsi sen kaupungin pormestarin, niin se soitti sille, että tämmöstä ei voi tapahtua. Kompromissiratkaisu, että ei saanut myyä paitoja ja ei saanut lavalla. Me ei saatu esiteltä meidän biisejä, jossa oli Seitan. Eli kun meillä on Sadhu Satana, meillä on In the Name of Satan, We are Satan Generation, niin piti esitellä sillä lailla, että tässä olisi Index numero 5 Rapturelta, että toivottavasti te nyt tajuatte, mikä biisi tämä on. Mä voin kertoa sen, mitä me sitten tajuttiin. Meitä nimittäin seurattiin. Jokaisella meidän Ranskan keikalla oli Ranskan suojelupoliisi, eli niin kuin paikallinen supo oli katsomassa. Plus sitten me saatiin selville se pari kuukautta sitten, että Suomen suojelupoliisi on semmoinen arkisto, missä on muun muassa me, Amorphis, Sentenced, Stratovarius. Meitä on kaikki luokitellut potentiaalisesti vaarallisiksi henkilöiksi. Kyllä. Tämä on uskomatonta. Tämä on aivan naurettava. Kyllä on naurettava, siis mä en voi käsittää tuollaista. Se miten mä sain sen tiedon, niin mä en pysty sitä kertomaan, mutta se on fakta. Se on ihan faktojen fakta. Se on se viimeinen asia, mitä mä tarvitsen, että mua vahataan mun puhelimia, kuunnellaan, mun tekemisiä seurata. Aivan. Mä haluan olla kenenkään listolla, koska mä en kuulu mihinkään järjestöön, en poliittiseen, uskonnolliseen, en mihinkään. Mä oon niin, niin neutraali ihminen kuin voi olla. Niin sitten mun lyö joku leima. Joka vitun kerta, kun mä tuun Suomeen, niin kun mä tuun Helsinki-Vantaalle passitarkastukseen, päästetään kaikki muut sillä lailla, että kun nää näytät Suomen passin kantta, niin joo. Sitten kun mä tuun siihen, niin ne ottaa sen, ne lyö viivakoodin läpi ja sen jälkeen luetaan, mä oon laskenut sen, se on 7 sivua on minusta tekstiä, kun se lasketaan tällä lailla näin. Se äijä painaa 3 kertaa enteriä, sitten se kattoo mua sillä lailla. Sitten se laskee lisää, lyö 2 kertaa kattoo mua uudestaan, että mikä tämä on. Niin kun siinä vaan ootella, että no joo, että tää ei mulla on rikosrekisteri, että aivan ihan mitä nää vaan luet sieltä, niin et mä voin mua pidättää. Puhutaan nyt vähän iloisemmista asioista. Teillä on urakka ohi tän päivän osalta. Mitäs on nyt jatkosuunnitelmia tänään? No niin, päivä hyvä työ tehty, eli hevit on soitettu ja käytiin hakkeen lisää olutlippuja järjestäjältä, eli ajattelin juo itteni vesinokka eläimiksi. Saako sanoa, että olipas henkilökohtaisesti niin yksi parhaita Suomen keikkoja, mitä ollaan ikinä soitettu. Joo. Todella loistava yleisö. Herra The Crown-yhtyeestä, joka esiintyi myöhemmin tuossa illalla. Mitäs sulle kuuluu? No, ei paljon paskempaa. Aurinko paistaa ja Stone justiin soitti semmoisen keikan, mitä mä en tosissaan kuullut, että ikinä tulisin näkemään. Mä Ruotsista asti tänne tullut ja Ruotsissa ei niitä levyjä saa, niitä saa hakia kissoja ja koirien kanssa. Ja tosiaan livenä en olisi uskonut nähnyt niitä. Ja sitten vielä illan päälle tässä keikka, niin ihan hyvä olo. Teillä on itellä keikka tossa. Itse asiassa vaikka sinäkin olet näin suomalainen, niin ensimmäinen keikka The Crown-yhtyeellä Suomessa, eikö näin ole? Jees. Mitkä on odotukset keikan suhteen? En tiedä, toivottavasti jaksetaan soittaa se koko tunti, se on aivan hirviä setti meillä ja tosiaan jännä nähdä, miten suomalainen yleisö nyt sitten reagoi tähän. Aivan. Sulla on tuossa kädessäsi tuommoinen uusi levy, Death Race King. Ilmestyi muistaakseni maaliskuussa. Joskus silloin. Joo. Kerrotko vähän, mitä toi sisältää? Satanan rankkaa death metallia. Siinä on vähän joka hemmoli, joka vaan metallista tykkää, niin on jo jotakin löytyy ihan varmasti. Me ollaan muuten Suomessa aivan uskomattoman pieniä ja tuntemattomia, että tämä on ihan suora promootioreissu meille nyt. Ruotsissa me ollaan taas päinvastoin, että me ollaan melkein rockistaroja siellä, joo. Mutta ei ihan.